Tapaturman hoidoissa usein suositellaan kylmähoitoa ensiavuksi. Se onkin tarpeen juuri aivan alkuvaiheessa, sillä kylmän avulla voidaan saada verenvuotoa mahdollisesti vähentymään ja supistamaan sitä kautta turvotuksen tulemista ja tätä kautta taas sitten toipuminen voisi parantua. Kun kylmähoitoa on käytetty alkuvaiheessa ja saatu verenvuoto loppumaan ja turvotuksen syntyminen rauhoittumaan, onkin jo muiden hoitojen aika. Näillä muilla hoidoilla on tarkoituksena saada jo syntynyt turvotus pois, jotta toimintakyky mahdollisimman nopeasti palauttaisi. Ja tässä taas lämmöllä on suotuisa vaikutus. Lämpö vilkastuttaa verenkiertoa ja lämmön avulla kudokset palautuvat nopeammin, aineenvaihdunta vilkastuu ja sitä kautta turvotus laskee ja mahdollisesti syntynyt verenvuoto poistuu nopeammin. Eli sen takia tällainen kombinaatiovalmiste, joka viilentää ja myös sitten lämmittää, on soveltuvampi kuin pelkkä kylmähoito. Kylmähoidon ongelma on myös se, että kylmähoito yleensä auttaa vain pinnallisiin kudoksiin eikä juurikaan enää syvemmälle. Jos ajatellaan vaikka lihasrevähdystä reidessä syvällä, niin mikä tahansa kylmähoito auttaa vain pinnallisesti ja sen jälkeen siitä ei ole enää sinne syvemmälle kudoksiin apua. Ja jatkossa taas sitten lämpöhoito, joka vilkastuttaa verenkiertoa, pystyy vaikuttamaan syvemmällekin, jotta sitten toimintakyky palautuu ja sitä kautta luonnon omat mekanismit pääsevät parantamaan vauriota ja edistämään kuntoutusvaihetta.